Minä olen Aila Ronkanen, toimin psykososiaalisen työn päällikkönä Helsingin päihdepalveluissa ja olen luvannut kertoa teille nyt siitä, että miltä Helsingin päihdepalvelut näyttää tammikuussa 2024. Ja tosiaankin Helsingin päihdepalveluissa me toteutetaan päihde- ja riippuvuustyön erityisiä palveluja, eli semmoista sosiaalihuollon lainsäädännön alla toimintaa, ja sitten päihde- ja muiden riippuvuuksien hoitoa, mikä on terveydenhuoltoa. Me toteutetaan sitä yhteisenä, sosiaali- ja terveydenhuollon yhteisenä palveluna. Ja tämä on ollut sellainen uudistus, mikä tapahtui viime vuoden alusta, kun lainsäädäntö muuttui, että päihdehuoltolakia ei enää olekaan, vaan nämä meitä koskevat lainsäädännöt siirrettiin 2 eri lakiin. Ja meille tosiaan tänne Helsingin päihdepalveluihin kuuluu ne tilanteet, kun ihmisillä on riippuvuus, päihderiippuvuus. Mutta sitten lievempiä päihdehäiriöitä, niin niitä hoidetaan ihan tuolla perustason palveluissa, terveysasemilla, sosiaalityössä, mielenterveyttä tukevissa senioripalveluissa. Eli kaikki, mikä liittyy päihteisiin, ei sitten välttämättä liity meidän palveluihin. Mutta teidän asiakkailla varmaan tosi monella on se päihderiippuvuus. Meidän palvelut on tosi laajat ja kattavat. Eli meillä on noin 20 omaa toimipistettä riippuu vähän laskentatavasta. Noin 300 vakanssia, työntekijöitä sitten vähän vaihteleva määrä, koska välillä on esimerkiksi samalla vakanssilla 2 työntekijää tekee 50% ja niin edelleen. Ja sitten yksi meidän vahvuus on moniammatillisuus. Eli meidän työryhmät on tosi moniammatillisia. Esimerkiksi päihdepoliklinikoilla on sosiaalityöntekijöitä, sosiaaliohjaajia, sosiaaliterapeutteja, perheterapeutteja, sairaanhoitajia, hoitajia, psykologeja, lääkäreitä, toimintaterapeutteja. Eli tosi moniammatillisia työryhmiä on meidän kaikissa palveluissa käytännössä. Ja meillä on myös kokemusasiantuntijoita meidän palveluissa töissä erilaisilla toimeksiantosopimuksilla tai muilla sopimuksilla. Ja sen lisäksi, että me itse tuotetaan paljon erilaisia päihdepalveluja, niin me käytetään myös ostopalveluja. Eli me ostetaan päihdepalveluja, mutta me ei osteta oikeastaan mitään sellaista päihdepalvelua, mitä me ei myös itse tuotettaisi. Ja toipumisorientaatio on meillä semmoisena viitekehyksenä, joka totta kai on sitten yleinen ja yhteinen niin kuin teidänkin kanssa, eikö vaan? Eli toipumisorientaatio on teille tuttu asia. Ja nyt on oikeastaan aika hyvä ajankohta puhua teille tästä päihdepalveluista Helsingissä, koska viime vuosi oli meillä tosi iso kehittämisen ponnistusten vuosi. Eli viime vuonna tapahtui paljon kehittämistä rakenteissa, hoitoon hakeutumisen jutuissa ja kaikessa tämmöisessä. Ja tänä vuonna me yritetään sitten panostaa enemmän siihen sisällön kehittämiseen, näiden muutosten niin kuin vakiinnuttamiseen. Mutta viime vuonna tosiaan asumisen tuesta siirtyi päihteetön asuminen meille. Ja sen suhteen on kehitelty monenlaista, että miten päihdepoliklinikoiden ja näiden asumisyksiköiden ja asiakkaiden yhteistyö paremmin sujuu ja muuta. Sitten on päihdekuntoutuksen jatkuvuutta parannettu. Yksi hirveän iso asia on ollut tämä, että jos ihminen lähtee asunto ensin yksiköstä toipumisen tielle, lähtee esimerkiksi laitoskuntoutukseen ja sitten sieltä haluaisi lähteä päihteetöntä asumista kokeilemaan, niin ennenhän se oli ihmisillä aikalainen riskin paikka, että mitäs jos ei se onnistu. Nyt tähän on yhdessä asumisen tuen kanssa rakennettu sellainen kohta, että noin 9 kuukauden ajan ihminen voi sitten, jos ei se päihteetön asuminen kanna, niin palata sinne asuntoon ensin asumiseen ilman kaikkia näitä tavanomaisia prosesseja. Ei toki pääse samaan huoneeseen, samaan petiin kuin ennen, mutta kuitenkin pääsee niin kuin ilman SAS-prosesseja ja muita tämmöisiä asioita, niin pääsee palaamaan sitten sinne asuntoon ensin asumiseen, eli se ei sitten enää olekaan niin kuin riski asunnottomaksi jäämiselle. Sittenhän meidän laitoskuntoutus on tässä luodossa ollut jo pitkän aikaa. Tervalampi on
oli se perinteinen laitoskuntoutuspaikka, mutta se muutti Luotoon niin useampi vuosi sitten. Nyt sinne on perustettu 3 uutta lääkinnällisen kuntoutuksen paikkaa, joita käytetään noin yksinkertaistaen niissä tilanteissa, kun asiakas ei vielä oikein siihen kuntoutukseen niin kuin vointi ei yllä, mutta kuitenkin tarvitsee laitosolosuhteita, niin voi olla semmoisen lyhyen jakson lääkinnällisessä kuntoutuksessa ja sitten jatkaa sinne päihdekuntoutukseen. Viime vuonna myös Villa Sture, tämmöinen päivätoimintakeskus, muutti tänne Auroranmäelle toipumiskampuksen yhteyteen. Liikkuva korvaushoidon tarpeen arviointi perustettiin. Se saattaa auttaa aika monia teidän asiakkaita. Ja Intrasta löytyy sitten ne ajankohtaiset tiedot, että ketkä sairaanhoitajat siinä kulloinkin on töissä. Perheterapeuttien työ integroitiin tuonne päihdepoliklinikoiden toimintaan, eli sinne tuli uutena ammattiryhmänä perheterapeutit. Ja tämä iso ponnistus oli sitten tämmöinen keskitetty päihdepalvelujen vastaanotto ilman ajanvarausta, eli pitkään oli 4 poliklinikalla toiminut omat PIA-vastaanotot, mutta koska ne oli ajallisesti niin rajoitettuja, ei pystytty tarjoamaan sitä palvelua koko päivää, niin se palvelu keskitettiin ja nyt me pystytään tarjoamaan sitä koko päivän. Ja nuorten päihdepalvelupysäkki aloitti syyskuussa ja Aallossa aloitti päivävierotus syyskuussa. Eli silloin kun ei ihan tarvitse laitoshoitoa, mutta kuitenkin polikliininen vierotus voi olla liian hei, otetaan tähän katkaisu. Eli leikataan tästä sen verran pois, mä palaan tuohon nuorten päiväpalvelupysäkkiin, niin mä jatkan siitä. Tai siis tätä Aallon kohdasta. Eli syyskuussa perustettiin myös päivävierotus Aalto, joka on sitten semmoiseen tilanteeseen, kun ei ihan laitosvierotusta tarvitse, mutta tarvitsee kuitenkin enemmän tukea esimerkiksi hoidollisia keskusteluja tai ryhmiä tai ruokailumahdollisuuksia ja muita. Ja syyskuussa aloitti myös kotivierotus, eli asiakkaiden kotiin vietävää vierotusapua. Niin tämmöisiä isoja muutoksia tapahtui viime vuonna ja niitä nyt vakiinnutetaan ja tehdään tutuiksi asiakkaille ja verkostoon. Mutta sitten varmaan se, mikä teitä paljon kiinnostaa moni teistä on varmasti uusiakin työntekijöitä, niin on se, että mitä kaikkea sitten nämä 20 toimipistettä tuottaa. Niin tästä on nyt peilattu sitä vähän tuohon toipumisorientaatioajatteluun, eli kun on se toipuminen oireettomaksi asia, ja sitten on tämä toipuminen oireista huolimatta, eli haittoja vähentävät palvelut, niin tässä on vähän peilattu siihen. Eli jos aloittaa tämä toipuminen oireista huolimatta, eli vähän niin kuin haittoja vähentäviä palveluja, niin meillä on symppistoimintaa, eli päiväkeskuksia, joissa saa asioida päihtyneinä, joissa saa puuroa, terveysneuvontaa, sosiaalineuvontaa, ristosvälineiden vaihtoa, pienimuotoista haavanhoitoa ehkä ja kaikkea tämmöistä perusasiaa ja joista sitten pääsee tarvittaessa eteenpäin, että henkilökunta pystyy auttamaan eteenpäin korvaushoitoon tai laitosvierotuksiin tai muualle, mutta siellä voi asioida ihan ilman mitään tavoitteita, voi tulla vain olemaan ja tutustumaan että ne on ihan päiväkeskuksia. Näitä on tällä hetkellä Kontulassa ja Sörnäisissä, Sörkkan ja Kontulan symppikset. Itäkeskukseen toivottavasti saadaan kanssa piakkoin taas symppis. Sitten on 2 vierotushoito-osastoa, Auroran ja Laakson vierotushoito-osastot. Auroraan keskittyy laitosvierotus yleensä huumeiden käyttäjille ja sitten Laaksossa on enemmän alkoholin käyttäjiä. Selviämishoitoasema tuossa Pasilassa poliisilaitoksen yhteydessä palvelee sitten niitä asiakkaita, jotka tarvitsee seurantaa sen takia, että he on joku, että he ei niin kuin ole turvallista
selvitä siitä päihtymystilasta niin kuin ilman terveydenhuollon valvontaa, että on joku somaattinen syy tai muu tämmöinen siihen, että miksi heitä pitää seurata siellä. Siellä on lyhyet hoitojaksot, että usein yön yli. Ja sitten meillä on HIV-positiivisille asiakkaille palvelukeskus, joka on niin kuin tämmöinen, siellä on päiväkeskustoiminta, tyyppistä toimintaa, ruokailua, oleskelumahdollisuutta, ryhmätoimintaa, tämän tyyppistä. Se on suljettu yhteisö, eli sinne sitten voi hakeutua lähetteen kautta, kun HIV-hoito alkaa, ja siellä nämä asiakkaat saa sitten sekä sosiaali- että terveydenhuollon palvelut, he saa infektiolääkärin palvelut, he saa aikuissosiaalityön palvelut, he saa sitten niin kuin korvaushoitoa tarvittaessa, opioidikorvaushoitoa. Ja sitten meidän pääväylä hakeutuu palveluihin on tuo vastaanotto ilman ajanvarausta, mistä mä kohta puhun vähän enemmän, ja joka on niin kuin se keskitetty VIA. Sitten on nuorten päihdepalvelupysäkki, joka tekee sekä kuntouttavaa työtä, mutta pääpaino on siinä, että yritetään tavoittaa niitä nuoria, joilla on vakavia päihdeongelmia ja syrjäytymisvaaraa, ja joiden on vaikea asioida niin kuin ajanvarauksella, eli siellä on yhteisöä ja mahdollisuus tulla ilman ajanvarausta palveluihin. Siitäkin pikkasen lisää kohta. Sitten on korvaushoidon arviointipoliklinikka, joka tekee niin kuin arvioita ja suunnitelmia korvaushoidon aloittamisesta asiakkaille, joilla on opioidiriippuvuus, ja joka tekee sitä työtä sekä niin kuin kiinteässä toimipaisteessa, mutta sitten siellä on myös 2 sairaanhoitajaa, jotka jalkautuu ja tekee sitä korvaushoidon tarpeen arviota siellä, missä asiakas on. Ja sitten meillä on 4 päihdepoliklinikkaa. Ja jokaisen päihdepoliklinikan yhteydessä on myös korvaushoitoyksikkö. Eli Laaksossa, Kalasatamassa, Malmilla ja Vuosaaressa on päihdepoliklinikat, ja ne on tavallaan semmoinen peruspaletti meidän avohoidon hoitoa, eli siellä on erilaisia keskusteluhoitojaksoja, ryhmiä, antavuushoitoa, korvaushoito on tietysti iso osa se korvaushoitoyksikkö näillä päihdepoliklinikoilla. Eli niitä on 4 ilmansuunnalla. Asiakas voi valita sen oman päihdepoliklinikkansa, että ei ole pakko mennä asuinalueen mukaiseen päihdepoliklinikkaan. Ja päihdepoliklinikoiden kautta sitten useimmiten lähdetään laitoskuntoutuksiin ja muualle näihin avokuntoutusjuttuihin, niin kuin mikä on esimerkiksi tuolla Yläkulmassa meidän ryhmämuotoinen päihdeavokuntoutus, joka tapahtuu täällä Auroramäellä. Siellä on eri pituisia jaksoja päihdekuntoutusta ihmisille, jotka on toipumisen eri vaiheessa. Siellä on tällä hetkellä 3 eri ohjelmaa toipumisen eri vaiheessa oleville asiakkaille. Käytännössä tarkoittaa sitä, että he käy noin 4 päivänä viikossa 5-6 tunnin hoitopäiviä tai kuntoutuspäiviä siellä on. Ja se on tämmöinen intensiivinen jakso. Meillä on 5 sosiaaliohjaajan muodostama perheiden päihdeavokuntoutus, joka tekee töitä perheiden kotona yhdessä lastensuojelun tehostetun perhetyön kanssa. Eli he tuovat sitä perhekuntoutusta sinne tai päihdekuntoutusta sinne perheeseen. Ja siellä huomioidaan sitten koko perheen tilanne ja siinä on se lastensuojelun tuki mukana. Sitten on tosiaan tuo Villastuure, johon mä jo viittasinkin, on täällä Auroramäellä päiväkeskustoiminta, ja sen toimintaa nyt paljon kehitetään, että se on ollut perinteisesti päihteetöntä toimintaa ja niin toki jatkossakin. Ja sitten on Luoto täällä Auroramäellä, jonka yhteydessä on myös se Aallon päivävierotus. Luoto on perinteistä laitoskuntoutusta, sosiaalista kuntoutusta ja sitten siellä on ne pari lääkinnällisen kuntoutuksen paikkaa. Eli Luodon jaksot on tyypillisesti suunniteltu 6 viikon laitosjaksoiksi. Ja asiakas sitten sen jälkeen jatkaa vertaistuen ja avohoidon piirissä. Saattaa mennä ehkä ryhmämuotoiseen avokuntoutukseenkin tai sitten poliklinikan toimintoihin. Sitten pisimmällä toipumisessa oleville meillä on tuo jälkikuntoutusyksikkö, joka toimii Harjulan yhteisötalossa tuolla Sörnäisissä Harjukadulla, ja siellä on
sosiaaliohjaajia ja sairaanhoitajia, jotka sitten niin kuin toipumisessa pidemmällä olevien kanssa niin kuin lähtee tekemään sitä työtä siitä, että mitä on oleellista sitten, kun päihteet ei enää hallitse elämää. Usein ne liittyy ne asiat koulutukseen, ammatin hankkimiseen, perhesuhteiden niin kuin kuntoon saamiseen, esimerkiksi omiin lapsiin, jos he on huostaanotettuina, tai velka-asioiden järjestämiseen ja oikeastaan sen koko elämän paletin järjestämiseen. Ja siinä on yhteydessä Suojatie ry, joka sitten antaa vertaistukea ja pitää yllä sitä kohtaamispaikkaa siellä Harjulassa, eli että sinnekin voi mennä myös ihan Harjulan sohvalle tapaamaan kuntoutuksessa pidemmällä olevia ihmisiä ja tunnustelemaan sitä, että olisiko tästä paikasta minulle apua. Ja siellä vertaiset paljon sitten ohjaakin ihmisiä sinne ammattiauttajien puolelle, kun huomaavat, että tämä olisi sellainen ihminen, joka ammattiavusta hyötyisi. Eli tämmöisiä yksiköitä meillä on. Ja sitten meillä on tuo tähtinen Jelppi, joka ehkä teille sitten tulee matkan varrella tutuksi. Jelppi on 8 työntekijän liikkuvaa työtä tekevä yksikkö. He yrittää tavoittaa niitä asiakkaita, jotka ei niin kuin ole vielä päihdepalvelujen piirissä ja jotka tarvitsevat apua siihen oikean päihdepalvelun löytämiseen tai vertaistuen piiriin pääsemiseen. Eli he kiinnittävät ihmisiä toipumista edistäviin palveluihin, oli ne vertaistukea tai päihdepalveluja, ja tekee liikkuvaa työtä. Jelppi ei välttämättä tee sillä lailla perinteistä etsivää työtä, vaan yleensä yhteydenotot tulee heille asiakkailta suoraan, asiakkaisten läheisiltä tai muilta ammattilaisilta. Ja toipumiskampuksen muodostaa nämä yläpalkissa olevat toiminnot. Perheiden päihdeavokuntoutus nyt ei ehkä enää niin tiiviisti ole yhteyden toipumiskampuksen nimen alla, mutta toipumiskampukseksi me kutsutaan noita yksiköitä, jotka tuolla pidemmällä toipumisessa oleville tulee. Mut sitten pari sanaa nuorten päihdepalvelupysäkistä. Eli tämä on uusi palvelu ja sen takia halusin erikseen pari sanaa sanoa. Eli se on 13–23-vuotiaille helsinkiläisille tarkoitettu. Ja sellaisille nuorille, joilla on vakavia päihdeongelmia ja syrjäytymisvaara. Periaatteet siellä on se, että se on yhteisöllistä, se ei edellytä päihteettömyyttä. Sinne ei tarvitse minkäänlaisia lähetteitä tai ohjauksia, eli sinne nuori voi tulla itse tai työntekijän tai läheisen tai vertaisen kanssa arkipäivisen aamu 9 ja iltapäivä 15 välillä. Ja ei tarvitse tietää, mitä apua tarvitsee tai tarvitseeko apua. Sieltä voi saada keskusteluapua, neuvontaa, ohjausta. Sitä annetaan myös anonyymisti. On mahdollisuutta yksilötapaamisiin, verkosto- ja perhetapaamisiin ja sitten erilaiseen ryhmätoimintaan. Meillä on myös kokemusasiantuntijoita siellä. Ja sitten sieltä voi päästä tarvittaessa vieroitushoito-osastoon tai korvaushoidon arvioon. Kaikki palveluthan ei tällä hetkellä vielä ole alaikäisille olemassa, eli korvaushoitoakaan ei Helsingissä vielä alaikäisille toteuteta. Ja sitten työntekijöillä sieltä on mahdollisuus myös lähteä asiakkaan omaan toimintaympäristöön tapaamaan asiakasta, jos tuntuu, että kynnys tuonne tulla on liian suuri. Eli me tehdään siellä sekä haittoja vähentävää työtä että sitten kuntouttavaa työtä ja ohjataan nuoria sitten tarvittaessa eteenpäin. Ja kuten monissa meidän palveluissa, ellei kaikissa, niin sielläkin on moniammatillinen työryhmä. Mutta sitten se varmaan, mikä on teille hyvin tärkeä juttu, on tämä, että miten päihdepalveluihin hakeudutaan. Eli meillä on tämmöinen keskitetty puhelinneuvonta uusille asiakkaille joka päivä 8:30 iltapäivän 3:30. Sieltä saa ihan ohjausta ja neuvontaa, että voi ihan kysyä jeesiä. Mutta sitten toki siinä saa niin kuin tarvittaessa ajanvarauksia päihdepoliklinikoilla
muuhun tarpeenmukaiseen palveluun. Ja jos ei ole saldoa, niin tuolta voi niin kuin myös jäädä jonottamaan ja odottaa takaisin soittoa. Eli toi on semmoinen tilanne, mutta sitten jos tosiaan on kiireellinen tilanne, niin samassa yksikössä on myös tämä vastaanotto ilman ajanvarausta, keskitetty koko Helsinkiä palveleva vastaanotto, joka on auki saman ajan ja toimii tuolla Kalasataman terveys- ja hyvinvointikeskuksessa. Tuossa on osoite ja ohjeet, että mitä pitäisi painaa silloin, kun sinne hakeutuu. Siinä on asiakasohjaajia, neuvojia siinä alakerrassa kyllä, että heiltä voi kysyä sit neuvoa. Ja tuonne paikan päälle voi tulla silloin, kun on kiireellinen vierotukseen hakeutuminen kysymyksessä tai tarvitsee alkoholivierotusta. Tai silloin, kun tarvitsee sitä neuvontaa tai asiakkaaksi tulon apua, ajanvarausta, mutta ei ole puhelinta käytettävissä. Ja siellä tosiaan voidaan tehdä se hoidon tarpeen arviointi ja ohjata sitten oikeaan palveluun. Tai aloittaa sitten sosiaalihuoltolain mukaista päihdepalveluihin liittyvää palvelutarvearviointiakin tarvittaessa ja ohjata sitten eteenpäin tarpeen mukaisiin palveluihin. Ja sitten siinä samassa yksikössä on näitä startti-infoja, joka tiistai tällä hetkellä ajankohtaan tiistai. Ne on tämmöisiä tietoiskuja päihdepalveluista, riippuvuudesta, tuesta toipumiseen ja päihdehoidon aloittamiseen. Niissä tämmöisissä ryhmämuotoisissa tietoiskuissa on aina mukana myös kokemusasiantuntija. Ja sinne voi tulla ihan ilmoittamatta. Siellä ei tarvitse kertoa nimeänsä, siellä ei tarvitse antaa itsestään mitään, jos ei halua. Että sinne voi tulla ihan niin kuin tiedon saamisen vuoksi, mutta siellä voi myös sitten jäädä juttelemaan henkilökunnan kanssa, voi jättää yhteydenottopyyntöjä ja voi kysyä sitten henkilökohtaistakin neuvoa. Ja nämä on niitä väyliä. Tuohon startti-infoon saa tulla tietysti kuka vaan, ettei tarvitse olla niin uusi asiakas, että sinne voi tulla kuka vaan, mutta nämä on niitä väyliä, miten varsinkin uudet asiakkaat tulee. Sitten tosiaan, jos asiakkaalla jo on vastuutyöntekijä meillä jossain päihdepalveluissa, päihdepoliklinikalla tai jälkikuntoutuksessa tai korvaushoidossa, niin sitten toki kannattaa ottaa suoraan häneen yhteyttä tai siihen yksikköön yhteyttä, että sitten ei tarvitse tietenkään soitella tänne Viiaan. Ja sitten viimeisenä, mikä auttaa teitä varmasti, on tuo konsultaatiopuhelin tuossa alarivillä. Et silloin kun teille tulee kysymyksiä, että mitä kannattaisi nyt mun tehdä, miten tätä asiakastani neuvoa, niin tuohon voi soittaa. Eli tämmöinen katsaus Helsingin päihdepalveluihin ja tosiaan soittakaa kollegat sieltä asumisen tuetusta asumisyksiköistä, niin soittakaa, kysykää tarvittaessa neuvoa. Intrasta voi sitten tarkistaa nimiä ja puhelinnumeroita ja tämän tyyppisiä asioita. Mä en tähän arvonnut niitä liikaa kerätä, koska ne muuttuu. Kiitos tästä.